No Jyrki tässä morjesta. Nyt palataan taas tähän 46 buikkiin jatkosarja. Tää keulasta katsoen, niin tämähän on aika lailla alkuperäinen, paitsi että nuo ajovalot on upotettu 54 Mercurin tämmöisillä upotusrenkailla. Siinä on tietysti käytetty vähän tinaakin vanhaa hyvään malliin. Maski on alkuperäinen. Puskuri on alkuperäinen, mutta noin puskurin kävyt mä tein itse aikoinaan jossakin pokaalisorvaamossa. Taisi olla semmonen kuin painosorvaamo Ala-Autinen jossakin Helsingin lähettyvillä. Niin sorvasin tommoset, tai siis sorvautin tuollaiset teräskuupat ja sitten kovajuottamalla laitoin ne kiinni tommosiin käpyihin tai puskurikävyn pätkiin, jotka nekin oli muotoiltu. Ja sorvasin siihen vielä tommoset linssit. Mulla on siellä polttimotkin, mä en ole koskaan saanut niitä aikaiseksi kytkeä. Tää on itse asiassa Wahlroosin Mikan idea tai yllytys. En tiedä, oliko ne ihan tarpeelliset, mutta semmoset tuli tehtyä. Wahlroosin Mikan kanssa aikoinaan puuhattiin Datexin Protopojassa iltaisin kaikkia omia autojuttuja. Wahlroosin Mika tunnetaan rodirakentajana lempinimeltään Varre. Joo, mennään sitten eteenpäin. Tämähän on 46 Roadmaster. Eli tää on sitä isointa korimallia ja kalleinta. Tän erottaa Superista oikeastaan vaan siinä. Super on päällepäin muuten ihan samannäköinen. Mutta tässä on isompi suora kahdeksikko moottori kuin Superissa. Ja siinä on muistaakseni 4-litrainen taso 5.3. Ja kun tämä kone on 5 tuumaa eli 125 milliä pidempi, niin tämän Roadmasterin akseliväli on myös sen 5 tuumaa pidempi. Ja sen myötä lokasuojat ja konepelti on sen 5 tuumaa eli 125 milliä pidemmät. Eli auto on muuten ihan samanlainen kuin Super, mutta keula on pidempi. Tässä on muuten tämmöiset 50-luvun alun Cadillacin Sombrero-pölykapselit. Mulla oli alun perin tässä 52 puikin pölykapselit, mutta ne oli ärsyttävät. Ne jatkuvasti hitaassa kurvissa niin ponnahti pois, niitä saa keräillä aina milloin mistäkin ojasta ja se kävi vähän rasittavaksi. Niin vaihdoin tommoset. Tuossa on sitten ihan aito Appleton 112 hakuvalo. Nämä rupeaa olemaan nykyään aika arvokkaita. Gangsterin lippa on semmoinen kuin Comet Sky Shield, ihan aito tarvike siihen aikaan, siis yleismallinen, mutta kuitenkin tosta taitaa jopa lukea Comet Sky Shield. Tarkentaako se? Kyllä se tarkentaa. No niin. Mitäs muuta erikoista? Tuosta etulokasuojien päältä. Etulokasuojat on alun perin 2 osasta prässätty, hitsattu yhteen ja siinä on ollut sitten lista, joka peittää sen sauman. Ja se lista on poistettu ja se sauma on tinattu umpeen. Mitäs muuta kivaa? Nämä tämmöiset kylkilinjat, lokasuojan jatkeet, nehän alun perin pulttaamalla. Ne on nykyään hitsattu ja tinattu kiinni, ne on osa ovea. Oven kahvat on itse asiassa 4/9 buikista. Nämä on paljon mun mielestä hienommin muotoiltu kuin 4/6. 4/6 kahvaa mulla ei nyt oo tässä, mutta se näyttää lähinnä jääkaapin kahvalta. Tämmöset piti tehdä tietenkin ihan vaan tekemisen ilosta. Sitten nuo takapyörän aukon peitelevyt, eli Fender Skidsit, ne ei ole alkuperäiset. Ne on ihan omaa designia. Ja siinäkin on semmoinen tarina, että piti ensin valmistaa englannin pyörä. Ja sitten vasta pystyi valmistamaan noin Fender Skidsit. Ja siinä oli vähän harjoittelua ennen kuin pääsi niskan päälle ja jyvälle siinä hommassa.
Tässä on kans nämä rosterilistat on omatekoiset. Enää edes muista miten mä ne tein. Peltihommia tässä oli aika paljon. Melkein tähän rosterilistaan asti oli mätähommia. Niitä oli jo aloitettu siellä Lappeenrannassa, mutta mä saan tehdä niitä aika paljon lisää. Ja katsotaan, tuleeko koko auto kuvaan. No, siinä se suunnilleen näkyy koko. Eli tää on Sedanet-malli, eli kaksovinen Fastback, mikä on mun mielestä se kaikkein paras malli. Takavalot on itse asiassa samanikäisen Cadillacin takavalot. Ne on paljon hienommat kuin Buickin sen aikaiset. Takapuskuri on muuten vakio, mutta nuo kävyt on madallettu. Ne yleensä nuo kävyt, vakiokävyt, ne roikkuu tosi pitkälle tuonne puskurin alle ja ne on jotenkin väsyneen näköiset. Niin ne kävyt on muotoiltu uudestaan. Tuosta takaluukusta on poistettu kahva, se avautuu nykyään sähköisesti. Mitähän muuta tässä nyt olisi kerrottavaa? En mä tiedä, onko tässä mitään ihmeempää. Jaa, no siellä on sisustus. Sen mä tietysti vielä haluan ylpeillä, että siihen aikaan kun oli nuoruuden intoa, mutta ei ollut rahaa. Kaikki piti tehdä itse. No verhoilut mä tein itse, peltityöt mä tein itse. Kaikki piti vaan opetella. Mulla oli semmoinen periaate, että kaikki mikä on ihmisen tekemää on munkin opeteltavissa. Ja se on ollut aika hyvä periaate, mutta siinä saa kyllä maksaa oppirahoja. Ei se aina ole niin helppoa. No kurkataan tonne sisällekin vielä. Siellä on itse asiassa ihan tilava takapenkki. Siellä on lapsetkin matkustanut Norjaan ja niin poispäin. Siellä on koelautanäkymä. Ratti on ihan 4/6 alkuperäinen. Mä tykkään vähän niin, että säilyttää mahdollisimman paljon alkuperäistä. Mittaristo on alkuperäinen. Verhoilu tietenkään ei oo. Tämähän on semmonen ankean harmaa, hiiren harmaa mohaari alun perin. Sekä katto että muu verhoilu. Mä sitten vähän otin tästä taiteilijan vapauksia. Ja ensin piti tietenkin kokeilla tavallisilla ompelukoneilla. Ja sitten kun se antautui, varsinkin penkeissä, sitten kun on terenauhaa, moninkertaista vinyyliä ja sitten vielä superlonia välissä, niin sehän antautuu tuommoinen normaali kone, vaikka joku sanoo, että kun hommaat semmoisen metallirunkoisen vanhan ajan tikkakoneen, niin kyllä se menee, paskat menee. Mutta sitten sain vinkin semmoisesta teollisuusompelukoneesta, taisi olla Mitsubishi-merkkinen. Faffi on hyvin semmoinen yleinen merkki ja suosittu, mutta tämä oli Mitsubishi-merkkinen ja hommasin semmosen. Ja sillä mä sitten ajelin. Se on hieno. Se on vetävä neula, niin se vaikka syöttäisit sormen sinne väliin, niin se vaan menee puksuttaa. Sillä mä sitten sain nää tehtyä loppuun kaikki. Semmonen juttu. Katsotaan sitten seuraavaksi moottori. No niin, siinä on sitten moottori. Eli tää on Roadmasterissa 320 kuutiotuumainen suora kahdeksikko. Buick oli yksi niitä harvoja, joilla oli kansiventtiili suora kahdeksikko. Monilla merkeillä oli suoria kahdeksikkoja, mutta ne oli sivuventtiilitekniikkaa. Buick on tehnyt aina vaan kansiventtiili suoria kahdeksikoita. Ja tätä isompaa, eli 320 kuutiotuumasta tehtiin vuodesta 36 vuoteen 52. Mutta on paljon niitä pienempiä versioita. 30-luvulla oli ensin muistaakseni 233, oli jotain muitakin kokoja. Ja sitten 40-luvulla oli 248 ja 40-luvulla taas 50 taas tulla 263 ja 53 tehtiin viimeinen sitä. Niitä oli superissa ja speciaalissa, eli halvemmissa Buickeissa niitä pienempiä kaseja. Mutta taas kalliimmissa mallissa, kuten Roadmaster, niin oli tämä 320 kuutiotuumainen, eli iso lohko, suora kahdeksikko. Alun perin tämä oli mulla
kaasuttimilla, 2 Strombergilla. Tehtaalta tää tuli 1 Strombergilla. Mä tein itse rosterista imusarjan 2 Strombergille. Mä silloin löysin ihan tehdas uuden kaasuttimen Autohoito-nimisestä varaosaliikkeestä, joka oli jo 3. polvessa vissiin pyöritettiin Helsingin Haagassa silloin, ja sieltä otin ihan hyllystä. Mutta sitten jossain vaiheessa mä innostuin muuttamaan tätä ruiskumoottoriksi, ja siinä vaiheessa mä tein itse ton imusarjan. Hitsasin alumiinikäyristä ja putkesta, ja laipat mä laserleikkautin jossakin. Ja sitten tuolla Teknoveldillä hitsasin sen, tikkiä mulla ei ollut, mutta Teknoveldiin voi hitsaa nestekaasulla, tuommoisella grillikaasutoholla, niin semmosella mä sitten hitsasin noin. Ja pakosarjat tein itse ekan version. Nää taisin teettää Marteliuksella. Niissä on toi Techlinein sininen pakosarjapinnoite. Mä toin sitä maahan 97 vuodesta vuoteen 2009, jolloin mä myin sen Marteliukselle sen pinnotebisneksen. Tää EFI-konversion mä tein joskus 2011, tää taisi olla niinku valmiina. Hommasin silloin sporttiautolta Vipec V88 ohjainpurkin ja tarvittavat anturit, ja loppu on sitten omaa designia. Tämä moottorihan on muuten aika vakio. Mä muistan, mä silloin vaihdoin vaan sylinterikansiin imuventtiileksi isolohko Chevroletin pakoventtiilit. Ja pakoventtiilit mä pidin alkuperäisinä paksulla 3/8 varrella. Ja pikkusen tietysti siisti niitä kannen kanavia. Männät on ihan Eggen tommoset vakiomännät. Nokka-akseli on vakio. Et siinä on melkein kaikki vakiota siususkalut. Eikä näihin oikeastaan mitään saakkaan. Mitään virikamaa. Tässä on nyt näkyy myöskin jossain vaiheessa päivitin jarrut. Mulla oli tässä semmonen Malibun ohjaus alipainetehostin, mutta kun se ei oikein mahtunut mihinkään, niin siinä vaiheessa kun tuli toi ohjauksen muutin Simpukasta, mikä tää nyt on, Rack and Pinion, hammastangoksi, niin siinä vaiheessa mä muutin sitten ton jarrutehostimen tuollaiseksi hydroboostiksi, eli se toimii eli tässä on CPPn jarrupääsylinteri, se on siitä kätevä, että siinä on jarruvoiman takapiirin niin kuin jarruvoimasäätö tässä samassa, ei tarvitse mitään erillistä venttiiliä siihen. Ja tässä on tämä Hydroboost-osasto, eli se tehostin ei tarvitse alipainetta, vaan se toimii ohjaustehostimen pumpun tekemällä hydraulipainoa. Tuolla mulla on ohjaustehostimen pumppu, eihän tähän kasiin tietysti semmoistakaan alun perin kuulu. Noin, siellä näkyy myöskin, vai näkyykö, triggeripyörä ja anturi. Eli siellä on 60-2 niin sanottu triggeripyörä. Ja siinä on myöskin Atin valmistama tommonen superdamper, joka on Chevroletin ulkokehä. Oldsmobilen 455 isolohkon sisäkehä, koska se sattuu sopimaan tuohon puikin kampiakseliin. Mutta semmonen hybridi piti teettää Atilla. Ei ollut ihan ilmanen, mutta sai sentään teetettyä. Ja sillä mä saan, tosta sit saa tosissaan asentotiedon, kampiakselin asentotiedon ruiskulle. Tuo läppärunko on joku geneerinen, huonolaatuinen kiinalainen, mutta toimii nyt tässä. Joo, katsotaan vielä toiselle puolelle. No niin, ja sitten jatkuu. Tässä on moottori sitten vänkärin puolelta nähtynä. Siellä näkyy, siellä on tommoset GM:n, mä en muista oliko nämä LS7 puolat. Eli tässä on suora sytytys, jokaisella sytytystulpalla on oma puola.
Ja tuossa on vielä virranjakaja paikallaan, mutta se on vain sen takia, että nokka-akseli pyörittää öljypumppua. Ja sitten tuolla kannen sisällä mulla on, muistaakseni mä tein Mercruiserin semmosesta sytytysmoduulista semmoisen triggeripyörän sinne. Eli sieltä tulee Campi-Excelin asentotunnistin ja se tarvitaan tähän ruiskun toimimiseksi. Tuossa näkyy vielä aika tuore hankinta, vai näkyykö? Ei näy. Siellä on Davies Craigin sähköinen vesipumppu. Se on yksi viimeisimpiä hankintoja. Tuo jäähytin on joku alumiininen, en muista enää minkä merkkinen. Tässä on ollut vähän lämpöongelmia. Näissä tahtoo näissä suorissa kaseissa olla se, että ne kannet halkee pakokanavien välistä. Ja ne yleensä menee palotilaan ne halkeavat. Se on melkein kaikissa näissä se vaiva. Mitäs muuta? Tuossa näkyy tyyppikilpi. 46 mod 76S. 76 tarkoittaa just Roadmasteria ja S tarkoittaa Sedanet. Noin. Mitäs muuta mainitsemisen arvosta vielä? Näissähän ei ole mitään alun perin minkäännäköistä öljysuodatinta 46 mallissa. Siihen mä rakensin itse, tuossa on tommonen öljykanavasta otettu tämmöisellä suodattimen siirtosarja jalkaan, niin otetaan sivukierto ja sitten viedään se tonne sylinterikanteen. Nimittäin sylinterikannessa on ulkoisella öljysyötöllä toimiva keinuvipuakseli. Eli öljy ei tule työntötankoja pitkin sylinterikanteen, vaan se tulee ulkosta öljykanavaa pitkin. Ja siihen väliin mä sitten laitoin suodattimen, että tommonen sivuvirtasuodatin on, mutta laakereille menevää öljyä ei suodata mikään. Se on vähän kumma juttu. Näissä ei ollut koskaan tehtaalta niin täyttä öljysuodatusta, että se oli aina vaan sivuvirtasuodatin tonne sylinterikanteen menevälle öljylle. Kyllähän se kaikki öljy tietenkin jossain vaiheessa kiertää sitäkin kautta, että toimi se niinkin, tai ainakin silloin toimi. Mutta olihan se yleensä niin, että viimeistään 100 000 näitä joutui jo remontoimaan siihen aikaan kaikkia autoja. Vielä itse asiassa 80-luvullakin, niin kyllä oikeastaan siinä 100 000 kohdalla viimeistään saa tehdä venttiiliremontin. Moni ihmettelee, että mikä toi putki tossa on. No siellä on nyt vaan kartio ilmansuodatin. Mutta mullahan oli tässä alun perin myös tommonen ProCharger ahdin, keskipakoahdin. Ja tuo putkisto liittyy siihen. Ja siinä oli tietysti myös lämmönvaihdin. Ja eli intercooleri. Mutta mä otin sen jossain vaiheessa sen ProChargerin pois. Mä huomasin Norjan matkalla, se alkoi sylkemään öljyä tonne impelleristefasta imupuolella. Siinä oli kaikki imupuolella letkut märkinä. Ja sitten myöhemmin, kun tässä oli vielä lämpövaivaa aika paljon, kuten sanottiin, niin tätä on työnnelty Viron lautalle mennessä ja palatessa. Kun tahtoo vähän ylikuumeta, niin mä nappasin sen nyt toistaiseksi ProChargerin pois. Mä ehkä sen palautan jossain vaiheessa, mutta tää tarvitsisi vähän hellää huolenpitoa jo. Mutta jo silloin 2012 mulla oli tässä jo ahdin, koska 2012 oli rodinatsit tuolla Sastamalassa Suomessa ja silloin mulla oli jo se ahdin ja mä muistan, että tämä Billy Söderin, joka oli silloin, onko se Power Magazinen vai Wheels Magazinen, ruotsalaisen lehden päätoimittaja, niin hän sitä pyöritteli päätään, että oot kyllä ihme äijä, että Ruotsissa täällä olisi Sevin pikkulohko V8 keulalla ja automaatti, mutta sulla on ahdettu suora kahdeksikko ja vielä manuaaliaskilla. Silloin mulla tässä itse asiassa oli Borg Warnerin Super T10. Mä enää muista kelle mä sen nyt myöhemmin myin, mutta
Mutta tosissaan semmonen mulla oli. Nyt tässä on itse asiassa, tuo näkyy varmaan automaattivaihteiston keppi tuolla lattialla. Tässä on nyt TH700, kyllästyin siihen manuaalivaihteistoon. Se on kaupungissa aika ikävä, kun tässä oli tietysti kytkinpuolikin. Meidän liike oli vielä semmoinen aika pitkä, että se oli niin traktoria polkenut. Niin. Mä halusin automaatin, se on niin paljon vaivattomampi. Mutta olihan se aika hot rod. Eli vaihtaneen manuaali ja ahdettu suora kahdeksikko ruiskulla ja suorasytkällä. Sekin oli mielenkiintoinen se. Mä en ole koskaan ajanut tällä metriäkään alkuperäisellä kolmivaihteisella vaihteistolla. Siinähän oli sitten, siinä kolmivaihteistossa oli, valitsin tuossa rattiakselilla. Ja mä vaihdoin tähän suoraan jo silloin, kun mulla oli tää purettuna, niin sen Super T10. Mä kävin silloin korvetteharrastajana tunnettu Kiurusen Joni. Hänellä oli semmonen vaihteisto, Munsien vaihteisto. Levällä mä kävin mittaamassa siitä pääakselin mitat ja totesin, että vitsi, tämähän käy periaatteessa ton puikin vaihteiston tilalle. Puikissa on niin sanottu putkikardaani, eli kardaani on yhtä puuta taka-akselin kanssa ja se on nivelöity vaihteiston takapäähän. Ja niihin ei saa mitään semmosia oikein harvempia välityksiä, mitkä olisi maantieystävällisiä. Mä hankkiuduin eroon sitten koko taka-akselista ja vaihteistosta. Ja sitten itse sovitin puikin kytkin kopan sopivaksi siihen Borg-Varani Super T10, joka oli CT9 Transamista. Ja sitten perä itse asiassa tuli, mä ostin jostain Romikselta, se oli 89 Transamista. Ja siitä tuli ihan hyvä paketti. Mutta tosissaan jossain vaiheessa se manuaalivaihteisto tuntuu vähän työläältä tämmöisessä. Automaatti on kivempi. Ja nyt tää on ollut sitä Norjan reissua, 2015 Norjan reissua varten. Mä vaihdoin sen automaattiin. Tässä on Bentzen. Silloin kun mä tein sen manuaalivaihteisto jutun, niin silloin ei saanut mitään adaptereita näihin puihin suoraan kahdeksikkoihin, vaihteistoadaptereita siis. Mutta sitten myöhemmin tuli esimerkiksi Bentzens, niin se tekee edelleen käsittääkseni adaptereita kaikenlaisiin autoihin. Ja mä sitten tilasin sieltä adapteripaketin tämän suoran kahdeksikon perään. Pitää muuten muistaa sitten mainita, että onko se automaattivaihteistosta vai manuaalivaihteistosta se suora kahdeksikko, koska kampiakseli on erilainen, niin se vaatii erilaisen adapterin. Tämä on siis manuaalivaihteinen alun perin, koska tämä on 46 ensimmäinen automaatti, puikkeihin tuli vasta 48 saataville Dynaflow. Mutta joo, mä asensin sen 2014-2015 välisenä talvena sen automaattivaihteisto ja sillä sitten käytiin Norjassa ja se on kyllä, täytyy sanoa, että oli hyvä upgrade tähän. Toi muuten tossa toi uritettu push-rod coveri, mä en tiedä mikä se on suomeksi, mutta siis sen takana on työntötangot. Niin sen mä tein itse ihan manuaali Bridgeportilla, jyrsin Ratexin protopojassa muutamana iltana. Siinä oli hauska tehdä kaikkia kivoja osia itse. Nämä on kans nämä pyörähiotut rosteripaneelit tässä sisälokaisujen päällä. Nääkin mä teen siellä itse. Samaa sella Bridgeportin manuaali jyrsin koneella. Se on oikeastaan suola, kun pääsee tekemään itse kaikkea. Lasinpyyhkiä moottori. Mä menin pitkän aikaa alipainepyyhkiöillä, mutta sitten mä hommasin tommosen Newport Engineeringin sähkömoottorin sen tilalle, kun nyt tuli saataville. Joo, ei kai siinä mitään. Jatketaan taas jossain vaiheessa. Morjes.